kauniiksi tarkoitettiin. Kipu kuolee huutamalla, alastomana lattialla. Miten kauan sitä kestää, sitä ei voi tietää. Kenen sattuu ja kuinka paljon, siitä kysymys enää tässä kaijoon. Kun on saavuttu siihen pisteeseen, ettei mikään ole varmaa. Maailman pisimmät tunnit, niiden otteeseen jää kiinni. Niitä kantaa loppuun asti, vaikka itse ei aina huomaa. Millainen on se taivas, jota ei löydetty koskaan. Olen kuullut paljon siitä, osan jopa omasta suustani. Voi niin pitkälle jaksaa, kun itsellensä vakuuttaa. Kipu kuolee huutamalla, alastomana lattialla. Miten kauan sitä kestää, sitä ei voi tietää. Kenen sattuu ja kuinka paljon, siitä kysymys enää tässä kaijoon. Kun on saavuttu siihen pisteeseen, ettei mikään ole varmaa. Joku meistä on onneton, palannut mutta tunnoton, katuva mutta uskoton, enemmän kuin rauhaton. Periaate on ehdoton, perustelu on aukoton, yhtälö ehkä mahdoton. Miten niin muka armoton? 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 Kipu kuolee huutamalla, alastomana lattialla. Miten kauan sitä kestää?